Brittikirjailija J.K. Rowlingin uusi tarunhohtoinen lastenkirja Ichabod julkaistiin 1. joulukuuta. Kirjan kustannusyhtiö Tammella oli syksyn mittaan käynnissä kilpailu, jossa alle 12-vuotiaat lapset saivat tehdä kirjan eri kohtauksiin sopivia piirustuksia. Yksi voittajateoksista on helsinkiläisen Seikim Katon maalaama kuva kirjan päähenkilöstä Ichabodista. Mä kiinnostuin tosi paljon. Voitko näyttää sitä kuvaa? Sulla on siinä se alkuperäinen versio. Okei. No, kerropa siitä kuvasta, että mitä siinä tapahtuu? Siinä se Ichabod itkee. Kuvitustöitä saapui valtava määrä, lähes 2000 kappaletta ympäri Suomen. Raati joutui siis tekemään tiukan valinnan satojen upeiden kuvien joukosta, ja kirjan sivulle päätyi lopulta 34 teosta. Minkälaisia kuvia siellä oli vaihtoehtoina? Aivan valtavan hienoja monenikäisen lapsen tekemiä ympäri Suomea, ja niitä oli varmaan semmoinen 2000, että todella innokkaasti osallistuttiin. Kirja ei sijoitu velhomaailmaan, niin kuin kirjailijan tunnettu Harry Potter-sarja, mutta oma taianomainen maailmansa siinä kuitenkin on. Kuinka monta kuvaa sä piirsit yhteensä? 23. Mitäs tässä tapahtuu? Jotkut ihmiset on yrittänyt etsiä tätä villiä, mutta se on jotenkin mennyt pakoon. Joo, eli siinä on etsintäkuulutus. Kirjaa pystyy lukemaan verkossa ennakkoon, ja sen perusteella lapset pystyivät tekemään sopivia piirustuksia ja maalauksia. Mistä sä sait idean tehdä siitä Ichabodista just tämän näköisen? No kun mä kuuntelin ja mä sain tosi monta vihjettä, niin sitten mä vaan piirsin tämmösen. Kuvituskilpailu järjestettiin yhteensä 27 maassa. Se tarkoittaa, että kirja on hieman erinäköinen joka maassa. J.K. Rowlingin tämä taho, joka valvoo hänen kirjojensa oikeuksia, niin sieltä tuli siis suorastaan epäilyksiä, että onko nämä oikeasti näin pienten lasten tekemiä osa näistä kuvista, että oli niin kova tasosta jälkeä, mutta kyllä me sitten vakuutettiin, että kyllä nämä on oikeasti ihan heidän tekemiään. Ja oli tosi kova taso selvästi, että siellä oltiin oikein tyytyväisiä. J.K. Rowling ei itse osallistunut raatien työskentelyyn, mutta hän ilahtui kuvituskilpailun voittajista.